sekunnin taulu, 10 sekunnin kuluessa lähdetään Romander Koivisto, Kantakmatikainen, Hirvonen, Kuoppala, Heinonen. Mitä tekee Kuoppala, mitä Romanderin takainen lähtö on äärimmäisen takainen ja väittää, että Romanderin sisäradalta tulee vetämään pisimmän tikon aikana ja poistaa Romanderin jälkeen. Jäädä kakkospialle, kun ruutulippu. Ja kertaa tilanteen
ja varmistaa 273 Matikainen terminaaliin sekä 165 ja sitten Kuoppala C-finaaliin. Tässä sen näkee ja voisi joku muukin ottaa mallia, että kun ammattimiehellä tulee ongelmia kautta.